arvostetaan vain ja ainoastaan sitä, miten suurta tuottoa tai katetta he ovat tehneet. Mun mielestä kaikissa ammateissa on se, että sitä voidaan arvostaa. Kaikki voidaan tehdä niin kuin ylpeydellä ja ilolla. Mä oon Rei Karppinen. Mulla on sellainen helapaja nimeltä Mome Oy. Ja mä oon tehnyt tätä hommaa nyt 25 vuotta. Tässä aikojen saatossa mä oon päätynyt niin kuin käsityöläisalalle. Ja minkä takia mä päädyin sille, oli se tietysti mun faijani vaikutusta siinä, koska se pyöritti firmaa, joka toi sellaisen ovihela-bisneksen niin kuin esille Suomeen niin kuin ensimmäisenä. Mä kiinnostuisin aikojen saatossa sitten siitä, koska se oli kehittänyt sinne muun muassa myös sellaisenkin vaihtoehtoisen mallin kuin julkisten tilojen niin kuin painikkeet ja vetimet. Mä rupesin pikkuhiljaa täydentämään sitä niin kuin itse sorvaamalla kappaleita, yhdistämällä italialaisia komponentteja niihin ja tein niistä sellaisia niin kuin helasarjakokonaisuuksia. Olin aikoinaan niin kuin bisneksessä mukana, siis sillä tavalla, että mä oon tehnyt niin kuin isokin bisnestä Hongkongista käsin. Mutta taas niin kuin ammattipuolella silloin se kuitenkin oli jonkunlaista niin kuin tyhjyyttä, että kun se oli pelkästään sitä fyrkkaa. Ja piti vaan niin kuin myydä jotain halvemmalla kuin mitä Suomesta saatiin, tiedätkö? Tai sitten jotain heikkolaatuisia kiinalaisia riippulukkoja esimerkiksi, tiedätkö? Tai kaikkea tollaista, että se oli niinku tavallaan niinku, jollakin tavalla mä koin sen niinku sellaista yhdentekeväksi. Et kun mä olisin halunnut niinku siellä ollessani viedä sinne esimerkiksi suomalaista graniittia, myydä spektroliittia tai jotain, tiedätkö, viedä Suomea mieluummin sinne, kuin ostaa kiinalaista halpaa shittia ja tuoda sitä Suomeen ja Ruotsiin. Käriliinoissa hänet tasku, vaikka mulla olisi omaisuutta, niin kuitenkin me lähdetään täältä ilman mitään. Et mä näen sillä tavalla, että okei, että en mä niinku valitsisi mitään toista vaihtoehtoa. Kun mä näin silloin sen bisneksen tekeminen tavallaan niinku tyhjyytenä kuitenkin, siitä mammonasta huolimatta. Mutta mä näen arvoa siinä, että koska nämä tuotteet on kuitenkin kestävät, siinä vaiheessa kun mä oon itse tuhkaa, jos ne vaan saa elää niinku ne julkiset kohteet, niin kyllä ne vetimetkin niissä ovissa tulee olla voitteettomassa kondiksessa. Joku voi sanoa, että tämä on käyttötaidetta, mutta tämä on muotoilua ja ihan niinku siis sellaista tarpeellista käyttökamaa. Ja toivon mukaan tyylikästäkin. Tai onhan ne toki tyylikkeitä.